mammalle Kaarenmaarit lojivas. No kun taarokielos ja saamikieloslän loji Kaaren. Teille rokta namma. Ja mun län tietysti saaminen italiamas kun jo halkan alkus. Ja puoltsopalkkus lämmas mankalohjeki. Ja kun naistelin te mun pisani. Maanaikon parakka ja kuuli pyytti lähpojauksessa. Tälle laavi päässä huouti kuulit, huisomaan. Meillä ei me nuhtuu, me kessi iäs Ouluun varpi nuhti. Isirin. Muhti millä maana mieltämä ja unnatin katsot. Tälle laavi ei vois rauttu mitään jauris. Täällä näkös rauttuu oinan kuhkis, mä ilmi aika. Täällä ilkalera tsuutsa ja haukka ja njahka ja uskon. Joo. Ja mun parin lähpuluppali ja urrun tuossa Nilselässä viesos matte jäkiä ja pykkimään viesu. Ja kalli pohtan luettamaista. Ja vielä norrun tän raistalta taasta. Alle kuhki saikki vihtalo ja kiillä norrun. Täällä tän kiesi vihtalo ja kiinä. Teki kiinä vihtalo ja kiinä ihtuspäivä munnassa. Kallei meille leimme muhtiin olla. Main kuodohämmen kielhkaista tekkovi. Kielhkastaan päältä. Ja liivuu jälluude meikälikin kaafastalla. No jälki mun meikälikin saatsi vitsalle. Hitallinen po muotelauhki. Teko taas tompeuta joukas. Mutta ei palla ja tuosta. Kammi patalla. Kami jätiä huiska. Kan kosta huihin, viepä huiska. Mun vähän kulttalin ko huiska. Ne mun laukaa, mut kalvolkan kehtsut. Kiia toppe huiska. Ja ei manne, mun kuulan tie njurukku pessi. Issoras vartti muhti min no njurukku faihku illäiska. Ja mä ei vaatse tohko, mun laukaan mun kuulan tiedä tälle muurastoppe patsin. On mailohke maikal tiehku kille mannakkalta huiskaan uissurassa. Kan montakal kuartjon tuon murri ja korotjon tämän murri ja huipaja se oppin juuri kuupessa nareviin ja asihis nareviin olu konakor. Mun tolliinta, laukaan kullu kotal huihkim. Ei kullu. Te mun vasluihtiin, laukaan kullu kotal. Jo akal huihkaan uissurassa vastolliin, laukaan kullu kotal. No ei kullu. Te mun kal kaskihin tämän päässiin ja pouhten puulus. Kan täällä palttunas mi huiske kohouroda. Täinä me tahke toulaadal. Ja tälle nustuora päässä. Mä näimme ohkuvas kahvepaikkeita kaimme tollain. On maikal palla kähtsäställä, joka selki junu palla miettää. Kun kan ju taakku liimiski, mun taakku kuodoa nuolu ketti ja ne kassakin pallan mastikin. Maikal kahvestalla ei meidän luukal livvaadi. Vaikka manna helulussa niin tohkuka laapu helu palti tän tihku espalla. Sieltä on muu luhte tjauka. Ja mun en teuskille namaakal muistelit. Ja ikal kahvesta läimmehän kasvatta iidit.
Ja nuppes leimme semmadan vielä, mun leimme tjuudaive päältä. Temi kalle holles kolmas, kalle piirihinka, suonjuu piirihinka, mutta hui neittos. Trätten on rinja vekkar. Kolman jäikin puolissa. Ja temi kulla taltakal traktuura pohta. Taltakal joikas tällä muolin maijalohka. Uven niillä sulka neitte kehtsä. No kanuudella varsam kuulan pohtanu vartenil. Tahnu pohtaa karraa vahta, mutta tällä loktusis. Iel heännän läpi, riippe loktus ja manna. Takkal pehtsa vel muun ei mesta paltti. Ja manna ei luulaa päälle jälle loktus. Manna ei patsil tjuudaivi ehko jauhkudi. Ja toppelää vel onnekin. Kantalkalle juokka tahpahu voin jostain kullaa munja. Kun tekkari kullaan. Äpä tuostan pahtsa laavui, mutta sattain mä manna puh kolmas kuoduit. Mutta tjukkudas kuudi, ei mun tolvuntan kohtu laavulussa. Äkään lohkin takia pähten nohka, mun kuoduhan kaskapäivä ikalla. Kalle puolelle nohka. Kal nohka eikä mun kal kaahvestalle mullikin vaselolussa. Ja kalli vähän ruojuus tehjänä kal mun niin kal liihkunta saakal. In vähäkin. Mutta kalko päivi satta ja kal kal pössön. Ja samma kun on ollut verran, että kuodohan päin. Nuppi päivälimme, kun on semmoinen kahpakin. Toppetetaan kullu huiskavoon. No huiskaarettikin siellä, en huiskaa. No mun tjohkirin ja loukaan olla. Mä en kuulla tommait. Isonkal kuulla. Mutta le kuullaan juo ja kierrakkaan ja toutan jo miä lää. Eikä luotsa muisteli tankalta kalilempu nihkin joikaa ja karraa piekkasesta. Joikoppe puhtäällä luhte ja joika. Ja piekka numain karas mesta laavun jäitä. Ja mun kultalanta järjestikin, että kullui piekkasesta muhtuminta hien. Nää puudilla käymään, mun kal kuulle, no jää, puhutsa vaitsi, tälle mi juikkava. Kal tahkal mä naukaida, mun semma tjaktsale kalkova tohte. Ja jällekin velokti, kuodohan mun te palla jällu. Ja mä en leima alkan kaafestallata. Ja mun tämä sahtan verhtiin me viisot saukkali sehkii pitjata nielo vaan ruohtai juudoja laada hellu. Mä ei mainis. Oodimme ohka kalle pisanan te isakko alimus paikkeille pohtan te isot tuosta manna kosaakin seunnet. Me kaljautsimme nielu, sattai mä oppe juudoives kuoduhi hiia. Kittossa kun juukkudi. Joo. Mun kalin oktekin pallan, podallan stora ienasta kalorui vähän ruojus. Unohas kullat. Pirihinkäli farren sen ja pohtanle fitnaa teiska ja haalida johti mimmeltä. Ja vulkki johtit. Ja vissa, no moni muistelee, kun tälle mahkan joltki pauhtsa kahtan. Temi kun joudimme, että lai takkar joltkille pauhtsan, että tjohka reaka saaloi meille nojalumieltä maakain. Eräälle raittus. Olimme aujovaara ja pidin kanssa, että hui puhetsi. Paatne varakka, mutta kan jutukal fette maatsi tuolla ja manna alta. Ei häädis, kahta kuin manna patsel.
ison kellovolkena me joudimme hen. Ja joudimme ne mun jatkapuhtalokan tälle vielä täällä lopetsa hui lahka. Jos mun täältä alvuun tullut, että kehtsä ja rinkin pillaru. Ja karo heidistä, me johtain täältä kalle hui heistä horru muun muassa. Minä kuin enkä luhta lorruudelle, kun munnen kuolla. Mun takalle niitä on ollut haalui. Ja te mun te me joudimme kittää äisaroivoja. Tahto kalle puhtsan javat. Ja oodimme vili ja hän tahti suodaan perähakkaa ja missä kuokte herkkius. Ai meille kuollahan te kunkal kahtsi kiesi rissi kuodelusa päässä tuollaasti kiessä kuodissa. Mistä kalli hyttää. Ja te mun te lisken, nekin vaipan kalti jos lisken aina takalle nu heistohan päällä taangal vertin. Kallohkat on kalverti hulki takal paikken doktorlusa. Niin takal nekten sapemai pussimme vähän smolsimme piktasi pasadimme. Ja te mun te loukaan miskalin vertikal vannahta lähtsilusa ja lohkahti verti pohti jotain. Hakale nu heisto tahan pele. Tsikal poodissuures jotain, kun kokitte kuormiin. Mun kaarastin pirihinkka rehki ja tälle mun voitsain. No miskalin mun kuodaan tohkui herkit. Sanaan rehki ja patahkal läpanu loita herkkiä. Ja nu pili vettä heri pirissä rohkeen. Läimme unna herkkatsin kohtsu hissoras lotsi ja laittas. Me vuojimme uksella vai näyttele vuunnallen tappelissa. Ja mukaan mihakal kaavistalla. Taamkal rahkaan tuutnikal tonne juka kaave. Ne juo. Katson tankal juhon taakal ussen kaavi. Ja saahpen koiske voittiin kaavi. Kantaa kalkka juhkaa tien sohkaravel pitää nähdä. Mä ei voisiko läpää varkka. No että kalte juhkaidan ja juhkai manka kohpuilukai voi issoras taalipuolessa. Kun juuri faamuotti sunja. Ja ikälän ta luetta keräpää sautal lilluksella vasta oppilepsuksella vai elävä luokka. Mun saatteen tänään päälle rehki ja vaitsain tohko. Vuutsen tän pillalus rinki mun kallen. Mun läitiin tän piiliin ja mun takoi vuolikin mieltämässä. Miskalta ulkii herkikon. Hiljainen ponjäljen uplo jahkas, niin hui parhuus. Mä näin herkki, kun mä näin me haltai. Mun tolo on tohkonaan päällä. Näytkään lohtikalla läkä siverti tromsisään. Ja nuune he tiehtan siskarit. Ja lohkilla kun seuraanotsa mannahkan rinki jos miskikin. Mun joku sahti rinki, musta telefon. Ja mun mannen ja kauppus. Mun mannen tohko tän minkä mannen lussa. Ja mun sille ruhtaa sotta, niin minun ruhtaa purssa. Ja millä aveni mieti februari varemmelteen niin pohta pille. Mutta ei pohtan tälle puolille. Ja ohkoi manka päivä. Mun takal mannen postilussa ei lohken. Mun tarppasan ruuta. Rouka joulukon tarppasan. Mun tarppasan kuin vähän joka miestiin. Joo. Tän takal otsutte. Mun mannen possyksty vai. Taakal toppelo pohti. Mä oon jälmi houttelu. Halkal mannanu puuressa. Sillä raikani otsun tän päätne varka. Tän pääni ja vähän tälle
Atmannahu mateinahu maamist. Ne mun mannen tekalli hui mouhte, mutta kalei luistan kalei äviske. Li puerreko oru joppe vahkuun. Kal mannen ruktui. Pouhten pas vietsot. Ja kalli tervas. Ja vielä muslimas puh vaivimus elle nahki. Kovanttako jotain ja miele puhtsille ja mä saan pelleli puhtsurui nuu vaivia. No he kallilla. Illin sitten kall noukai taffeerankal.